sen sijaan, kuten muistatte. Joo. Koska ne tullaan takas. Okei. Totta, sit niitä molotoveja tarvitaan ja paljon. Tekee videota paikalla. Tekee. On se joo, on kaikki pekeä päivä. Joo. Mä ei saa pukkia! Tähän meni on syrjinnäksi. Spatio. Paippi. Paippi. Ota paippi. Okei, selvä. Mä ostin kyllä vähän liikaa syötävää, nimittäin mulla on vielä semmoset isot popcornit, iso juoma ja sitten vielä mässyä jäljellä. Oli sen verran hauskaa, että ei siinä ehtinyt syömään kun naura kyppyräs. Chainsaw here. Eeppistä. Mä vähän sekaan tuli tämmösen, ne usinkin palaa hengiltä kaikki taas. Perääntykää! Joo, mä nappaan ne noi bensakanisterit. Joo. Go, go, go. Mä lähetelen silleen. Mä en lähetä tää. Siellä on bensakanisteri asemassa. Joo, nyt ylikuumentui tuo. Feel the burn, baby. Hör, baby, hör! Bensakanisteri ei palaa, vaikka se on tossa. Oho, laturi. Jätä mun taakse. Teillä on toi tuuli, kun toi Francis kipasi tonne noin, niin se ottaa mitä saa. Tappokoneja. Kaks tankkii tulee nyt. Nyt tulee kaks tankkia. Okei. Okay. Tää jatko pysy Tuolla näköjään on tankki. On ensimmäinen hoidettu. Helvetinmoinen ääni. Aivan jäätävä melu. Kaatu joo. Toi Francis on nyt hyvin, koska se tukkii nuo spesiaaliin infektoituneet. Niin tekee. Smoke oikee, varokaa sen reunaa. Varo Highlanderi. Mulla on luisa auttamassa, Niin kauan mun nyt se vitu myyhä. Mä tulen. Ole hyvä. Mä tulen taas muu. Kohta 8. Alkaa vetäytyä. Joo, sieltä tulee kohta tankkeen niska. Viimeinen molotov. Ottakaa ne vielä loput paipissa pillerit. Mulla on paippi. Vetäkää pillerit, jotta saatte ylimääräistä. Vetäytää. Aivan mennä. Koh. Joo, nyt se tulikin. Menot. Joo, mä meen portille valmiiksi. Mä meen sinne ylhäälle. Joo. Mennäkää portilla. Ees hyvä. Ready. Noniin, mä menen taas omalle asemalleni. Joo, mene. Peke on tukemassa minua. All the gates. Täällä on enää
yksi molotaavi jäljellä. Meillä on niitä bensa, meillä on niitä bensa. Mulla on mukana budin sitten. Bensakanisterille meni. Mä tuun sinne alas vaihetaan. Tankki taitaa, ei tullut vielä. Ja kun tulee tankki, tankki tulee. Mä näen oikein kuten äkkiä. Mene. Sarkeri tulossa. Nyt mentiin! Tulkaa hakee kanistereita! Yks kanisteri ainakin vielä on. Joo. Voi hitto, tankki tulee! Vetäkää! Joo. Mä hoisin jo! Jokkeri! Oh, for fuck's sake! Toinen jokkeri! Pillereiden voimalla! Mekä, oi tankki! Kuoli nyt pelkelee tankki! Se kuoli! Mene! No, tulkaa! Tultiin! Oh, mä ja mulle ei jätä. Ai vielä päin. Hiilatkaa, jos ehditte, niin hiilatkaa. Kuinka pitkä selviytyy? 5 minuuttia, olen melkein tehnyt sen. Mä jähtäviin ammuksi, tulee keskelle. Tankki! Voi hitto pekeltä, Mä yritän kattoo sen perään. Kuoli tankki! Muistakaa, vitsi hiilaa! Näyttäkö se laaturi? Joo! Se oli Rolf-kopteri! Jaki mun päällä! Suojatkaa mua! Oh yes, thank you. Mitä hittoa, se ei muka vielä aue. Se ei oo se, vitsi, joku koodaan, teletti koodaan. On sulla haulikko? Ei oo haulikko, aako. Ai auta mua. Merkki! Vie taaksepäin! Tulossa! Onnes mä eli? Nostakaa spatio! Nostakaa spatio, mä hain maatavin! Oi iso! Aa, laturi! Kattokaa mun perään! Auttakaa! Hetkeks tuli hiljaa! Jes, sisään! Kattokaa sen perään! Mä yritän! Ei, se poraatte mua. Ja sit sitä molotovia nopeesti. Täällä on helkitti! Molotovi. Saatana. Minun ennätys on rikottu! Meidän kaikkien ennätys rikko, paitsi tuo mun virallinen oikeastaan on kyllä yli 30, mutta se ei osaa sanoa. Meillä on tankki. Mä heitän! Se lähti käydä sen turjettina suojaan sun selkää. Tule nyt tankki! Kuulee, pikkusen räjähti! Räjähti ilmasta.
henki pois. Mä hyvät kohdit, kardutsiin.